Joo, nyt jatketaan hetken aikaa tuon hiekkapuolushökkelin kanssa. Ja hommasin pressun. Kevyt peitteen, mikä on 4x6 metriä. Toi hökötys on 6 metriä pitkä. Tämä pitäisi nyt riittää sitten pituudeltaan myös mukavasti ja sitten pitäisi riittää sitten myös katolle ja sivuille. Jaa. Ei muuten tarkkaan riittää. 4 metriä. Pahus, mä taisin ottaa väärän peitti. Voi hitsi, juu, mä otin väärän peitteen. Toi on metrin ja no ei, että se riitäkään. Joo. Taas pölyvästi oikein. Joo, ei siinä mitään, toi pressu. Pressu niin käy tonne muihin peittelyhommiaan hyvin. No, en mä nyt pääsekään testaamaan. Mä vittin sitä turhaa purkaa, kun mä tiedän, ettei se siihen mene. Tästä tuli torso tästä testistä. Miten tyhjä päivä voi aina olla, kun mä nimenomaan katsoin se. Se oli kans 6 metriä, mutta se oli sitten reilusti enemmän olikohan se 8x6. Mä ajattelin, että siitä saa sitten leikata liian pois, mutta mä otin nyt vahingossa kuitenkin tuon 4x6. Oliko se 5x6? Kyllä se oli 6x8. No ei voi mitään. Ja huomenna sitten. Onhan se jo 7:30. Joo. Niin, nyt olisi sitten oikein kokoinen pressu. 6x8 metriä, ja mä ajattelin kokeilla, niin täytyy mitata nyt vielä, ettei mä turhaa kokeile. Ihanpa pieni mittaus. Tästä toi kiinni.
Joo. Kun toi häkkyrähän on 6 metriä pitkä ja korkein harjalta mitattuna niin on sitten 2 metriä, niin tämän pitäisi sitten niin kun se 8 metriä on, niin tämän pitäisi nyt sitten niin kun riittää tuohon. Se voi olla vähän nafti. 6 metriä tietysti tuossa sitten sivuttaan katsoen pitäisi riittää kans. Ei saa ottaa kuin kokeilla. Tätähän ei nyt tiedä sitten miten päin tämä täällä on. Jos menee tiukaksi, niin sitten laitetaan niin päin, että se on sen 6 metriä sopivasti ja käännetään siis toistepäin ja reunalta menee sitten reilusti yli. Mulla on ajatus, että mä saisin tuon takaseinän, takapäädyn suoraan tällä samalla pressulla, eli sivut päältä ja takaa päin peittyisi. Tähän eteen tulisi sitten se alkuperäinen pressu. Siinä on vetoketjullinen ovi. Kun se on muotoon ommeltu, niin sehän ei sitten semmoisena mene suoraan enää siihen, mutta täytyy viritellä tai koittaa siihen saada. Pitääkö nää 6 metriä vai? Nois. Täytyy kokeilla toista päin. Ei tästä nyt tiedä, pitääkö näin mitä paikkaa.
Täti taidan nähdä tuosta niin hyvin. Niin.
sitten näitä näillä kiinni. Niin, sehän kyllä sen meni. Ja näin päin se sitten tuntuisi toimiva joka suuntaan. Siltikin täällä on liikkumavaraa. Ei ylenpalttisesti, mutta tätä takaseinähän nyt työnnetään se tuohon ovea vasten, niin se on tiivis siihen. Nää täytyy laittaa vaan sillä pienempiä
pikasulkijoita tuolla, niin miten sinä repsota. Ja tosiaan sitten tätä voi sitten siirtää sivusuunnassa. Sivusuunnassa mihinkä haluaa sitten, kummalle puolelle haluaa tilaa. Ja sen verran tätä saa vielä ylös nostettua, kun pistää tämän keskelle, niin saa tässä tapauksessa takapään ylös, että voi noin renkaat irrottaa. Sitten kun pistetään monttua vielä valot, niin jopas. Tehdään tänne tietysti toi valoheitin sitten. Täytyy laittaa tänne sivulle sitten, kun pyöräkoteluun puhaltelee. Eli tämmöiseltä tää sitten näyttäis. Täältä tän toisen nosturin työnsi jo eteen, niin täällä on ihan hyvät hyvät paikat puhallella. Ruosteita pois. Joo, kyllä tää on hyvä, sopiva hetki nyt tehdä tämä ennen kuin on myöhäistä. Se on niin kuin tää takaosa täällä tämmönen. Edessä sitten niin kauan. Täällä on joissakin kohdia niin tuossa, niin kyllähän nekin täytyy katsoa tietysti. Koko pohja käydä silleen pikku kohdistuspuhalluksia lähinnä, ettei tarvitse ihan kokonaan tätä. Ja mistä nyt näkee ja selvästi niin, että tuossakin on niin puhtaaksi vaan. Ja tuoda, ostaa tuota joku 4-5 säkkiä hiekkapuhallussäkkejä. Niin mikäs täällä on puhallellallillassa? Sitten kun ruiskuttaa tätä maalia, niin täytyy tuoda lisää pressua tähän, että nämä kohdat suojaa vähän näitä seiniä täältä. Sitten toi kärrynpoistoletku vaan tuo tuohon. Koittaa ensin, riittääkö toi yksi vaan. Niin, eiköhän tää tuntuu aika lupaavalta, jos se sitten vaikka sattuisi toimia jopa. Tää etuovi täytyy tosiaan tehdä siitä alkuperäisestä, niin kun siinä olisi vetoketjukin, niin eiköhän sen toi jotenkin saa räätälöityä. Siitä olisi kätevä sitten mennä aina, kun se vetoketju on molemmin puolinen, niin ei tarvitsisi ruveta virittelemään. Tähän löytyy kyllä semmosia läpinäkyviä, mitä rakentamisessa käytetään, niin kun eristetään huonetiloja toisistaan, niin vaikka semmonen sitten. Kyllähän tää on. Saa nähdä, milloin pääsee sitten ekan kerran testaamaan, mutta no ei ainakaan tänään, eikä varmaan vielä huomennakaan. En tiedä, ehkä sunnuntai. Näkee sitten. Joo. Pikkusen vielä kiristelee sitä sitten noita pikapuristimia, kun laittaa siihen, niin sehän menee sitten tietysti senkin takia laitettavani kiinni, että sitten kun alipaine tulee sinne, ettei lähde liikaa pullottaa, aukeaa tuota alhaalta ja
sopiva kireys. Vähän tietysti täytyy korvasilmaa saada, että sen verran sitten jostain valskaa. Tää pitäisi tosiaan tässä sitten siirtyä ja... No. Täällä voisi olla... olettaa jopa toimia. Semmoinen se sitten.